No niin, ja sitten päästään tekemään tätä tämän viikon hommelia tästä näin. Ja tosta aloitetaan, eli täältä voidaan tuonne Joteroon, täällä on nyt Google Booksista joku kirja, tosta voidaan tallentaa tuonne Joteroon ja se nyt tallentaa sitä tuonne omaa kirjastoon. Sitten kun se on tallentanut, niin voidaan katsoa tuolta täältä, joo. Tiedot näyttää olevan oikein noissa. Joo, ja tosta päästään pois. Sitten tosta seuraava, täällä on tämmönen artikkeli, niin tosta tallennetaan tonne Joteroon se tallentaa sitä tuolla näkyy. Ja odotellaan vähän aikaa, mitä siellä tapahtuu noin, ja sitten tosta niin taas katsotaan, siellä näyttää olevan oikeat kirjoittajat ja julkaisijat ynnä muut vastaavat, ja tuolta päästään pois. Ja sitten vielä tuolta tämmönen uutinen, niin se saadaan tosta, kun painetaan. Tallennetaan sinne. Nyt alkoi tää Fingerporia kyllä tallentaa. Nyt ollaan hieman väärässä. Joo, mennäänpä tosta tuohon uutiseen ihan sisään. No niin, ilman kos. Sitten tosta tapa uudestaan, niin tallennetaan tämä. No nyt näytti oikein menevä sinne, katsotaan tuolta. Joo, Etelä-Saimaa. Tuolta puuttuu nyt toi kirjoittaja. Niin, katsotaan täältä, kuka sitä on kirjoittanut. Minna Mäkinen näyttäisi olevan, eli tonne laitetaan sukunimi. Mäkinen ja enteriä ja sitten etunimi. Minna. Jes, se on nyt kunnossa siellä. Tosta pois ja sitten katsotaan. Sitten mennään tänne Wordiin ja tänne tehdään nyt viittaus käyttäen noita, mitä me äsken tallennettiin. Ja tosta add kautta edit citation. Tuohon voidaan hakea vaikka nyt toi Pattonin toi. Noin, ja sitten tosta päästään muokkaamaan sitä. Ja page 23-25. Se on nyt siellä ja siinä piilotettiin samalla toi Pattoni uudestaan siinä kun se on mainittu tässä lauseessa, niin sitä ei nyt tarvitse siihen. Ja sitten tänne pitäisi laittaa taas vielä tuolta. Toi Eisenhardti. Laitetaan se tohon. Maalataan tosta ja sitten add kautta edit citation. Ja haetaan tosta suoraan Eisenhardt. Se täältä kätevästi löytää tän koko homman tohon ja sitten enteriä. Ja sitten tässä pitää vielä laittaa siihen uutiseen. Tuolta lisätään viittaus. Ja kirjoitetaan vaikka Saimaa, mutta se löytää tuolta tuo Etelä-Saimaa seuraaja. Siitä enteriä. Nyt noi on oikein tuolla noi kaikki viittaukset ja sitten tehdään itse toi lähdeluettelo. Ja tuolta saadaan tuohon vähän tilaa ja sitten tuohon, että insert bibliography, niin tulee tuo lähdeluettelo. Se tulee tosi näppärästi siitä tohon. Ja sitten vaihdetaan toi tyyli tästä lähdeluettelosta niin tuohon Harvardista tuohon IEEE-juttuun. Ja se noin automaattisesti niin muuttaa sen kokonaan ja tänne tulee noin 1, 2, 3 merkitkin tonne. Ja sitten kun täältä vaihdetaan tää viittaus tuohon Eisenhardtiin, otetaan tosta, maalataan ja leikataan ja tonne tehdään vähän tilaa tohon ja liitetään siihen. Noin. Ja sitten nuo numerot on tuolla nyt 213 ja sitten kun tosta niin refresh, niin saadaan muutettua ne tonne näppärästi. Ne on hyvin siellä. Ne muuttuu tuo järjestys tuolta. Ja sitten vaihdetaan toi tyyli tohon Harvardin takas, eli tuolta valitaan toi.
Tuo Harvardiin. Noin. Toi on tosi näppärä vehje, mutta itsestään noin kaikki, niin se on helppoa ja kivaa. No se oli siinä sitten oikeastaan se pätkä. Nämä on tosi näppärä tapa näitä lähteitä nakella tänne ja viittauksia ja sitten saa automaattisesti oikeastaan ton lähdeluettelonkin tuohon, että vähentää huomattavasti vaivaa ja vitutusta näiden hommien kanssa. Tää on erittäin näppärä vehje. Ja eikä siinä. Tässä vaiheessa ei voi sanoa muuta kuin, että kiitos ja anteeksi, kun jaksoitte seurata. Se oli siinä. Vielä kun sais lopetettua.